Tervehdys. Minä olen Aaltosen Ali, Valloksen koulutuspäällikkö, ja tänään puhutaan ilmavaihtokoneen valinnasta. Käydään vähän läpi ilmavaihtokoneen valintaan vaikuttavia tekijöitä. No, uudiskohteessa suunnittelija tietysti valitsee pitkälti ilmavaihtokoneen, mutta sitten saneerauskohteessa voi olla vähän muitakin valintaperusteita. Käydään vähän uudis- ja saneerauskohteiden eroja läpi. Ja sitten käydään läpi näitä saneerauksessa huomioitavia asioita. Eli meillähän on ilmavaihtokoneen esitteessä tämmöisiä neliömääriä, ohjeellisia neliömääriä. Ne on suuntaa antavia, mutta ne pääsääntöisesti kyllä toimii ja asuu kohdalleen, kun puhutaan uusien ohjeiden mukaisesta ilmavaihdon mitoituksesta. Kun valitaan konetta vanhan paikalle, täytyy muistaa, että viime vuosituhannella ohjeistettiin, tai silloin oli oikein jo rakennusmääräyksikin vielä olemassa, niin suurin piirtein 20% pienempään ilmanvaihtoon, että koneet oli pääsääntöisesti hiukan pienemmäksi mitoitettuja silloin vielä vuosituhannen vaihteessa. Mutta perusperiaate ilmavaihtokoneen valintaa, jos puhutaan nyt noista neliöistä, niin kun me tiedetään se ilmavaihdon piiriin tuleva neliömäärä, kerrotaan sen 0,35, niin siitä saadaan ilmanvaihto litraa sekunnissa. Eli tämä on se niin sanottu perusilmanvaihto, eli tällaista ilmanvaihtoa pitäisi käyttää silloin, kun ollaan kotona, eikä siellä ole mitään ylimääräistä kuormitusta. No, ilmanvaihtoa tietysti voi ja pitääkin käyttää tarpeen mukaan, niin sitten sinne pitää jättää niin sanottu tehostusvara. Esimerkiksi saunan ja suihkun jälkeen pistetään ilmanvaihtoa isommalle, että vähintään 30% pitäisi koneessa olla aina tehostusvaraa. Eli tuon laskukaavan mukaan ei missään nimessä käytetä sitä koneen maksimikapasiteettia. Ja sitten kun asunto jää tyhjäksi, niin totta kai ilmanvaihtoa voi silloin laittaa pienemmälle, jos ilmanvaihdon tarvetta ei ole. Eli esimerkki. Jos meillä on 150-neliöinen talo, niin tähän pinta-alaan ei lasketa autotalleja, ulkovarastoja eikä muita, vaan nimenomaan se ilmanvaihdon piiriin tuleva pinta-ala. Tilavuudella ei niinkään ole merkitystä, vaan tuossa niin kuin kaavasta näkyy, niin tänä päivänä ohjeistetaan ihan puhtaasti sen neliömäärän perusteella, mitoittaa se ilmanvaihto. Korkeat huoneet ei yleensä lisää ilmanvaihdon tarvetta. Jos siinä kaksi ihmistä istuu sohvalla olohuoneessa, niin eipä ne sen enempää ilmanvaihtoa tarvitse, vaikka siinä olisi kuinka monta metriä tyhjää tilaa pään päällä, ennemminkin päinvastoin. Ja taas toisinpäin, jos meillä on yläkerrassa tämmöinen vino sisäkatto, eli siellä on matalampia huoneita, niin ei sekään pienennä sen huoneen ilmanvaihdon tarvetta, vaan siellä makuuhuoneessa menee pääsääntöisesti sen henkilömäärän mukaan. Eli 154, kerrotaan 0,35, niin perusilmanvaihdoksi saadaan 52 litraa sekunnissa. Valloksi 110, maksimi ilmavirta on noin 100 litraa sekunnissa, niin silloin tuo ilmanvaihto toteutuu reilulla puolella teholla. Eli silloin sinne jää myös sitä tehostusvaraa riittävästi. Ja tosiaan tämä laskukaava pätee hyvin pitkälti, kun puhutaan niin sanotuista normaalita, mikä nyt sitten normaali talo on, mutta sitten jos siellä on esimerkiksi paljon pieniä makuuhuoneita, koska jokaisen pienenkin makuuhuoneeseen pitää mitoittaa aina vähintään se 8 litraa sekunnissa, niin silloin siihen ei välttämättä tuo neliömääräinen peruste päde. Ja samoin jos märkätiloja on useampia, niin sekin kasvattaa sitä ilmanvaihdon tarvetta. Että vaikka tämä on hyvä ohjeellinen suuntaa antava laskukaava, niin aina täytyy sitten vielä viime kädessä katsoa ne tilat, missä ilmaa vaihdetaan ja laskee ne huonekohtaisesti. Mutta hyvä lähtökohta. No sitten meillä on tämä Vallox My Selecta tuotevalintaohjelma, niin sitä voi käyttää myös tähän mitoitukseen. Eli sinne voi syöttää tuon neliömäärän, niin sen jälkeen sitä ohjelmasta alkaa tippua pienestä päästä niitä koneita pois. Ja ohjelma ehdottaa vain niitä, mitkä tuon neliömäärän perusteiseen perusilmanvaihtoon riittää. Ja sitten tänne voi myös syöttää sen ilmanvaihdon, mikä äsken laskettiin, se 52 litraa sekunnissa. Täällä näkyy sitten tämmöinen viiva,
mikä näyttää sen niin sanotun toimintaviivan, ja taas nähdään, että tuo ilmavirta toteutuu suurin piirtein puolella teholla tuolla 110. Ja sitten sieltä näkee tuon toimintapisteen. Eli siinä on se toimintapiste, edellyttää, että se kanaviston painehäviö pysyy noin 100 paskalissa, niin silloin se toteutuu hiukan alle 60% puhallin teholla. Mutta sitten konevalinnan perusteita voi olla muitakin. Yksi voi olla sitten sijoitus. Jos meillä on tekninen tila käytössä, niin se varsinainen asennustila ei yleensä ole ihan tarkasti. Jos puhutaan jostain 096-104-5 koneista, ne on tyypillisiä, varsinkin on kaksi suurempaa, mikä asennetaan sinne tekniseen tilaan. 096 voi totta kai asentaa huonetilaankin, eli pesuhuoneeseen. Mutta sitten sijaintipaikka vaikuttaa. Jos se ilmavahtokone halutaan sijoittaa esimerkiksi pesutornin päälle, silloin pitää kiinnittää huomiota sen koneen korkeuteen. Meillä löytyy sitten tämä 101 ja 99, mitkä on tuollaisia matalia, tarkoitettu nimenomaan sinne pesutornin päälle asennettavaksi. Sitten löytyy tämä 51, mikä on korkea, mutta se on sitten syvyyssuunnassa, taas tämmöinen litteä kone. Ja sille yksi hyvä sijoituspaikka voi olla WC-istuimen yläpuolella. Aika vähän käytetty paikka, mitä hämmästelen. Eli tuommoinen kone ei tule juuri enempää sieltä seinästä ulos kuin se vessan vesisäiliöltä. Hyvä ratkaisu pieneen asuntoon, pieneen pesuhuoneeseen. Ja sitten löytyy lieden päälle asennettavia malleja, kuten 51K. Eli silloin se ilmavahtokone on siinä asennettu lieden yläpuolelle. Ja siinä on integroitu liesikupu, mikä huolehtii kärrynpoistosta. Ja sitten löytyy tämmöisiä matalia koneita, missä kanavalähdöt on tuolla päässä tai takana. Eli tämmöisen koneen voi sitten asentaa esimerkiksi eteisen alas lasketun katon sisälle. Tai johonkin muuhun matalaan paikkaan. Tällä hetkellä ainoa kone, mikä on suoraan tehty saneerauskäyttöön, on tämä meidän 121. Mehän tehtiin aikanaan 20 vuoden aikana yli 100 000 kappaletta näitä muh-ilmavia. Se valmistus alkoi vuonna 1983, eli ne koneet rupeaa olemaan tällä hetkellä vaihtoiässä, niin meillä on samoilla kanavalähdöillä oleva kone, mikä sopii sen vanhan muh-ilmavan ja monen muunkin sen aikaisen koneen paikalle. Leveys on sama, korkeus on sama, syvyyttä tässä on noin 15 senttiä enemmän kuin tuossa muh-ilmavassa, mutta kanavalähtöjen etäisyys on sama, eli kun molemmat laitetaan sinne takaseinään kiinni, niin kanavat osuu kohdalleen. Kuvista jo näkee suurimman kehityksen, mikä tässä on vuosikymmenien aikana tapahtunut, eli kun tuo lämmön talteenottokennon koko on uusissa koneissa. Siinä on sitä luovutuspinta-alaa suurin piirtein 3-kertainen määrä noihin vanhoihin koneisiin verrattuna. Ja sitten muutenkin tekniikka on mennyt sitten tähän päivään. Tosiaan kennon hyötysuhde on siellä yli 80, kun vanhoissa koneissa oli siellä 50% luokkaa. Siellä on integroidut tasavirtapuhaltimet, kuluttaa puolet vähemmän sähköä kuin ne vanhat vaihtovirtapuhaltimet. Suoratus on parempi kuin niissä vanhoissa koneissa. Lämmön talteenotto ohitetaan automaattisesti kesällä, ei tarvitse pelata sen niin sanotun kesäkennon kanssa, mitä noissa vanhoissa koneissa oli, ja niin päin pois. Ja karkeasti voi sanoa, että näillä uusilla koneilla se ilmavahtokoneen kokonaisenergiankulutus, se on noin puolet viime vuosituhannen koneisiin verrattuna. Vanhoja muh-ilmavia ohjattiin hyvin usein liesikuvulla, eli silloin se liesikuvun ilma kulkee sen ilmavahtokoneen kautta. Jos sama ratkaisu halutaan säilyttää siellä, se on mahdollista edelleen. Silloin liesikuvun vaihtoa se edellyttää, eli pitää olla sitten näiden tasavirtapuhaltimien ohjaamiseen sopiva liesikupu. Niissä on sitten 3- tai 4-portainen ilmavaihdon säätö. Jokainen nopeus voidaan esivalita portaattomasti.
Ja sitten siellä liesikuvussa on tämä tehostusläppä, eli normaali tilanteessa aina pidetään se läppä kiinni, niin silloin se ilmavaihtokone imee sieltä märkätiloista, ja kun läppä avataan, niin silloin valtaosa ilmasta poistuu siitä liesikuvulta. Eli liesikuvulla on pelkkä puhallinnopeuden säätö, muut ilmavaihtokoneen ominaisuudet, eli lähinnä tuloilman lämpötilan säätö, niin ne säätimet on siellä ilmavaihtokoneen sisällä. Jos se talo on vähänkin suurempi, siellä on niitä poistoventtiilejä enemmän, niin se kärrynpoiston teho siihen liesikuvulle jää usein aika vaatimattomaksi. Jos siinä ilmavaihtokoneen vaihdon yhteydessä asennetaan sterillinen liesituuletin, mikä puhaltaa suoraan ulos, niin sitten koneelle tarvitaan erillinen säädin. Siihen voi käyttää esimerkiksi tätä meidän Simple Controllia, tämmöinen neliportainen yksinkertainen ohjain, taikka sitten meiltä löytyy tämä Pro Control, niin se on kolme nopeuttana kotona poissa tehostus. Ja Pro-kontrolli voi sitten liittää erikseen pesuhuoneeseen asennettavan kosteusanturin, mikä sitten tehostaa ilmavaihtoa automaattisesti saunan suihkun jälkeen. Jos sinne halutaan parempaa ohjausta, niin sitten kannattaa kääntyä näiden meidän MV-mallien puoleen. Eli siellähän on koneessa on sitten erilaisia yhdistämismahdollisuuksia taloautomaatioon. Kosteus- ja hiilidioksidianturit löytyy vakiovarusteena integroituna koneen sisältä. Koneen voi liittää sinne kodin langattomaan verkkoon tai sitten rekisteröidä sen tämmöiseen MyVaalox Cloud-pilvipalveluun. Silloin siellä on mahdollista ilmavaihtokonetta käyttää sitten puhelimella, tabletilla, tietokoneella niin kotoa kuin sitten kauempaakin. Kun vanhan koneen paikalle ilmanvaihtokonetta valitaan, niin se kone pitää sitten valita tuon tarvittavan ilmanvaihdon mukaan, ei välttämättä sen vanhan koneen perusteella. Et siellä, jos vaihdetaan vanhaa pesukonetta uuden tilalle, niin kun se on 60 senttiä leveä tila sille pesukoneelle, niin aika lailla varmasti voi kaupasta hakea uuden pesukoneen ja laittaa vanhan tilalle, mutta ilmanvaihtokoneiden kohdalla tilanne voi olla aika lailla erilainen. Siellä voi olla esimerkiksi vanha kone yli- tai alimitoitettu, eli se ei olekaan enää nykyisen ohjeistuksen mukainen, eikä välttämättä niin sen ajan ohjeistuksen mukainen teholtaan. Ja se voi olla, että siellä on suuri talo, kun siihen aikaan ei välttämättä ollutkaan kovin paljon niitä konevaihtoehtoja. Se voi olla hyvinkin suuri talo, ja sitten sieltä loppujen lopuksi löytyy sitten yläkerran villoihin piilotettu semmoisen parin kenkälaatikon kokoinen laite ja sieltä lähtee pienet kanavat joka huoneeseen, niin kyllä silloin siellä täytyy tehdä jotain muutakin kuin laittaa vaan vastaavan kokoinen kone sen vanhan paikalle. Ja samoin sitten ne kanavat voi olla yli- tai alimitottuja. Ylimitottaminen on aika harvinaista, sitäkin on näkynyt, mutta pääsääntöisesti aikanaan käytettiin pienempiä kanavakokoja kuin nykyään. Se ei yleensä edellytä koko kanaviston muutostyötä, vaan lähinnä se on tarve kasvattaa niitä kanavakokoja siitä heti koneen jälkeen. Sen jälkeen, kun se ilmavirta jakaantuu esimerkiksi eri kerroksiin ja se ilmavirta pienenee siinä kanavassa, niin silloin ne vanhat kanavakoot aika usein on ihan sitten jo riittäviä. Mutta pääsääntöisesti nykyisissä ilmavaihtokoneissa jopa ne kanavalähdöt koneen päällä on suurempia. Toki sen voi aina muuntaa sen kanavakoon mukaiseksi, mutta kannattaa katsoa, että se kanavakoko ei ole riittävän, tai kanavakoko on riittävän suuri sitten sille tarvittavalle ilmavirralle. Koska siinä voi sitten käydä näin, että vaikka siellä on vanha koko kone, mikä on mitoitettu vaikka 100 litraan, ja sitten sinne halutaan laittaa sitten vähän tehokkaampi kone, valita vaikka se meidän 145, missä meidän ilmoittamamme ilmavirta on sitten lähellä 150 litraa. Niin jos siellä onkin ahdas kanavisto, niin ei se ilmavirta kasvakaan niin paljoa, vaan se koneen teho ikään kuin osittain katoaa sinne ahtaisiin kanaviin. Se on, jos siellä kanavistossa ilmavirta kaksinkertaistetaan, niin sen kanaviston painehan jo nelinkertaistuu. Ja sitten vuosien varrella on voinut tapahtua sitten siinä talossakin paljon, että se
siinä voi tehdä jopa laajennusosia siihen koko rakennukseen, tai sitten siellä huonejärjestystä, huoneiden kokoa on muutettu, tai niiden huoneiden käyttötarkoitusta on muutettu. On voitu tehdä lisää märkätiloja tai muita. Niin tämäkin voi saada sitten aikaan sen, että suoraan vanhan koneen niin sanottu kopioiminen niin ei olekaan uuden koneen suhteen järkevää. Ja sitten usein kysytään, että kun on nyt se iso talo ja siellä on lapset lentänyt maailmalle, siellä asuu enää ne kaksi ihmistä, niin se ilmavaihtokone pyörii siellä miniminopeudella ja tuntuu riittävän varsin hyvin, niin riittääkö se uusi saman kokoinen kone sitten? No varmaan näille kahdelle ihmiselle kyllä riittääkin, mutta kannattaa myös sitten muistaa se, että jos ja kun se talo aikanaan vaihtaa omistajaa, niin silloin siellä voi olla taas se lapsiperhe ja kaikki makuuhuoneet on käytössä ja märkätiloja käytetään paljon. Että kyllä mä suosittelisin kuitenkin, että tehdään se konevalinta kuitenkin näiden nykyisten ohjeistusten mukaan ja tarvittaessa sitten suurennetaan kanavia ja mitä sitten joutuu tekemäänkin. Tosiaan, siellä on muutamia semmoisia hommia, mitkä kannattaa tehdä. Se kanavamitoitus oli se ensimmäinen juttu, eli ikään kuin ne ahtaat paikat poistetaan siellä. Yksi ahdas paikka voi olla myös sitten se kattoläpivienti. Siellä oli aikanaan 80-90-luvulla, se voi olla, että siinä oli peltiseppä tehnyt jonkinlaisen pömpelin sinne katolle niinkään virtausvastuksia miettimättä, että se ilma voidaan puhaltaa vaikka suoraan jotain peltiä vasten, niin se painehäviö voi olla melkoinen. Onpa myös näkynyt niitä, että ilmanvaihtokoneen se jäteilma on puhallettu savuhormiin ja sieltä sitten ulos. Ja se on sitten melkoinen paineensyöjä, eikä tietysti täytä tämän päivän määräyksiäkään. Ja samoin ilmanvaihtokoneiden hyötysuhde, kun on hyvä, se jäteilma on todella kylmää. Jos sinne savupiippuun puhalletaan pakkasilmaa talvella, niin ei se savupiippukaan sitä tykkää. Ja sitten ulkosäleikköä. Saattaa olla hyvinkin pieni ja ahdas, on saatettu käyttöön jotain peltisäleiköitä tai vaikka itse tehtyjä. Ja sitten vielä 80-luvulla saattoi olla tapana, että ilma voitiin ottaa ainakin osa vuodesta ullakolta. Siellä oli hieno sanakin, puhuttiin tämmöisestä niin sanotusta energiapellistä, mitä sitten voi kääntää, että otetaan kesällä ilma ulkoa ja talvella ullakolta. Mutta en minä ainakaan omaan makuuhuoneeseeni toisi kyllä ilmaa semmoista tilasta, missä joutuu liikkumaan hengityssuojaimen kanssa. Ja eli tämmöinen energiapelti, se kannattaa sieltä ehdottomasti hävittää. Se on myös aina kaikki tämmöiset säätöpelit, ne on yksi painehäviö aiheuttava komponentti siellä. Ja sitten tämä ikuisuusjuttu, se hyönteisverkko, on se varmaan vähän karua huomata, että kun siellä on ilmanvaihtokone ollut sen 20 vuotta ja valitellaan sen koneen tehottomuutta ja sinne on ulkosäleikköön jätetty se hyönteisverkko, eikä sinne ole 20 vuoteen tullutkaan koneen kautta ulkoilmaa. Eli aina se hyönteisverkko pois sieltä ulkosäleiköstä. No sitten äänen vaimennus on semmoinen asia, mikä kannattaa samassa yhteydessä huomioida. Nykyiset ilmanvaihtokoneet on huomattavasti hiljaisempia sen niin sanotusti vaipan läpi tulevan äänen osalta, eli se ääni, mikä tulee siihen huoneeseen, mihin kone on sijoitettu. Mutta puhaltimien osalta ääniarvot ei kovinkaan paljon muuttuneet ole, eli jos se vanha kone on pitänyt häiritsevää ääntä esimerkiksi makuuhuoneisiin, niin silloin on syytä asentaa sinne kanaviin lisää äänenvaimentimia, parempia tai kasvattaa sitä äänenvaimentimien määrää. Ja varsinkin, jos sinne asennetaan isompi kone ja ilmaväärät kasvaa, niin kyllä se puhaltimien äänitaso kasvaa samassa suhteessa. Ja sitten samassa yhteydessä kannattaa tarkistaa myös sitten se koneen takanavien eristys. Niitäkin saatettiin aikanaan tehdä vähän monella tavalla. Ja täytyy muistaa, että kun puhutaan lämmöntalteenottolaitteesta, ja se on suunniteltu sitä varten, että sille ilmanvaihtokoneelle tulee sitä reilu 20 asteista ilmaa sieltä huoneesta. Mutta jos se pesuhuoneesta imetty lämmin ilma jäähtyy vaikka 5 asteella,
ennen kuin se tulee ilmavaihto koneelle, niin se suoraan sanoen romahduttaa sen lämmön talteenoton hyötysuhteen. Ja samoin, jos tulokanavat on huonosti eristetty, niin sitten siellä on, että paitsi että se koneen hyötysuhde on huono, niin sitten sitä tuloilmaa joudutaan lämmittämäänkin sillä jälkilämmitysvastuksella, ja sitten sen jälkeen se lämpö karkaa taas osittain huonosti eristetyistä kanavista sinne ullakolle, ja taas sinne, vaikka koneelta lähtee 20 asteista ilmaa, niin huoneeseen tuleekin enää 15. Eli kanavaeristys on todella tärkeä sen ilmavaihtolaitteen toiminnalle ja mukavuudelle. Ja sitten kondenssieristys. Nämä uudet, nykyaikaiset ilmanvaihtokoneet voi pudottaa sen jäteilman, ulospuhallettavan ilman lämpötilan jopa alle 10 pakkasasteen. Eli se jäteilmakanava pitää kondenssi eristää lämpimissä tiloissa ihan yhtä hyvin kuin se ulkoilmakanavakin. Jos puhutaan yksikerroksisista taloista, niin sitä jäteilmakanavaahan ei ole siinä sitten kuin se muutama 10 senttiä. Se ei ole niinkään sitten ongelma. Mutta jos on useampikerroksinen talo ja se jäteilmakanava kulkee siellä rakenteissa, niin sitä ei voi jättää sinne kondenssi eristämättä. Jos rakenteiden avaaminen on hankalaa, niin sitten kannattaa etsiä sille jäteilmakanavalle joku uusi reitti, esimerkiksi seinäpuhallus. Puhaltaa se seinästä ulos, tehdä kokonaan uusi jäteilmakanava, minkä saa sitten kondenssi eristettyä kunnolla. Ja sitten myös yksi hyvän hyötysuhteen seuraus. Ne vanhat ilmanvaihtokoneet päästi sen jäteilman karkuun jossain plus 5 asteen kieppeissä, niin sitä kondenssivettä ei sieltä kovinkaan paljon tullut. Mutta nyt kun nämä uudet koneet jäähdyttää sen jäteilman reilusti pakkaselle, niin sitä kondenssivettä voi syntyä useita litroja vuorokaudessa. Vanhoissa koneissa on välillä nähnyt niitä ratkaisuja, että sinne pistetään ämpäri alle ja voi olla, että ei sitä tarvitse koskaan tyhjentääkään, että se vesi haihtuu sieltä sitä mukaan, mitä sinne syntyykin. Mutta uusien tehokkaiden hyvällä hyötysuhteella olevien ilmavaihtokoneiden kohdalla näin ei tapahdu, vaan se kone pitää aina viemäröidä. Kiitoksia. Tässä oli muutamia semmoisia vinkkejä, mitä kannattaa ottaa huomioon paitsi sen ilmavaihtokoneen valinnassa, niin ennen kaikkea sitten, mitä kannattaa sen asiakkaan kanssa keskustella, kun uutta ilmavaihtokonetta valitaan vanhan paikalle. Minä kiitän ajastanne ja toivotan hyvää kevättä. Moi!